joku mies katto, kun mä yritin syödä lunta. Mutta se on suoraan se taivaalta. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä pääkaupunkiseudun partiolaisten kanssa. Let's go, partio! Asia, mitä mä tulin ilmoittamaan, on se, että huomenna lauantaina minä ja pojat lähdetään mehtään. Ei Kevin kylläkään. Kevin jää tänne. Onneksi ei ole enää -19 astetta, mutta kyllä siellä silti on ihan pirun kylmä. Minähän olen ollut partiossa pienempänä tyttönä. Mä olin meripartiossa kylläkin. Ja partiohan oli ainut mun harrastuksista, mikä niinku pysyi pidempään. Mähän kokeilin kaikki harrastukset nuorena ja en jaksanut sitten kuitenkaan kauhean pitkään mitään niistä. Partio oli ainut, mitä mä jaksoin niin kuin pidempään harrastaa ja siellä oli oikeasti tosi kivaa. Meillähän oli leirejä. Me oltiin purjehdusleireillä kesäisin. Ai jumaa. Ja edelleen mun mielestä paras partioleiri, missä mä oon ollut, oli Satahanka. Siellä oli ihan sikana jengiä, siis tullut ulkomailta ja ympäri Suomea. Ja me tutustuttiin siellä helsinkiläisiin tyttöihin ja englantilaisiin poikiin, jotka oli ihan sikasöpöjä. Minä pärjään, mä olen aina valmis vanha partiolainen, mutta olenko sittenkään, kun siellä on pakkasta ja pitäisi yöpyä ulkona, niin kyllä nyt pistää jännittämään tää homma. No niin, ootteko te innoissanne? Jee! Tän videon idea on se, että me selviydytään metsässä X määrän aikaa. Voittaja voittaa PlayStation 5. Ja jos se PlayStation 5 haluaa vaihtaa pois, se voi vaihtaa luksusyöhön Clarion hotellissa. Joo, mä otan Helsingissä. Nyt meillä on yhdessä 100 € käyttävissä Prismaan, jolla me sit niinku selviydytään metsässä olevista haasteista. Mä oon partiolainen, onks te ollut partiossa? Mä oon ollut partiossa. Täällä hyvä henkeä löytyy heti sieltä alusta. Ainakin kaksi haastetta tulee olemaan, toinen niistä on vedenkeitto ja toinen on nukkumapaikan rakennus. Mut mitä lähdetään hakemaan tekana? Mä tiedän mitä me tarvitaan. Missä on Antti Tapanin vaatteet? Mitä hittoa täällä on tämmönen musta kylpytakku. Mun mielestä nyt ehdottomasti pitää keskittyä siihen, että meillä on lämmin. Ruuantekoon tarvitaan jotain. Silleen, että me saadaan tulta tehtyä. Joku sadesuoja, koska tänään varmasti sataa. Voi vaikka paistaa makkaraa tai vaahtokakkeen. Siis no joko. Ja mä en saa juoda mitään, ettei muutu pissähätä. Ja mä sanoisin myös, että lautapelikin voisi olla aika kiva tunnelman kohta. Maalta kun tosiaan Otto edes kun vähän tyhmiä, niin Mut tässä ei oo tärkeintä se voitto nyt. Vaan se selviytyminen. Niin. Otto luovutti ja iso pressu X2. Sitten meillä on kattila, jossa voidaan keittää vettä. Meillä on puukko 3 €. Ja niin köysi 16 €. Koripallo 10 €. Ei oteta. Nälkä ja kylmyys on mun pahimmat viholliset. Tänään me voitaan niistä molemmat. Kello tikittää. Meillä on vielä varttikauppa-aika. Mitä? Meillä on varttikauppa-aika. Onks tässä joku aika? On. Turusinappi. Tomaatti, mozzarella. Carbonara. Täytyyks meidän mennä uudestaan kauppaan? Siellä on 3,5 minuuttia aikaa, jos haluu hakea jotain. Mä veikkaan, että sä oot kerkeä kassalle nää. Jansku, sä ite kulutit mun aikaa, kun sä jäit tonne kuleksimaan. Toivottavasti keretään. Keretään, mä oon jo jonossa. Ei se riitä. Riittääpäs. Sulla mikä? Riittää, jos mä ei saa tänne kauppaan. Kortti menee kiinni, tosi mä en olla. Jai. Se ei hit, kato. Yes. En oo vielä viipattu. Hei. Kaikki mattu. Tää tuntuu hyvältä. Mä onnistuin. Kattokaa mitä mä sain meille. Jumaa. Poistavaa. Tää on aina tätä kun lähtee Danskun kanssa, kun se ei kerro mitään aikatauluja eikä mitään niinku suunnitelmaa saa etukäteen. Mä oon hommannut, että meidän äiti tulee tänään iltapäivällä niin Kevinin kanssa tänne yöksi ja tuo samalla mun kaikki lämpimät vaatteet, koska mulla ei oo kotona mitään. Niin nyt Dansku ilmoittaa, että meidän pitäisikin lähteä nyt heti sinne mettään. Ja meidän äiti on täällä 2 tunnin päästä. Se ei pääse sisälle, jos me ollaan mettässä. Tervetuloa metsään. Mulla olisi tässä nyt teille teidän ensimmäinen partiohaaste. Tässä teille on kartta. Piste, johon me halutaan päätyä, on tuossa ylävasemmassa nurkassa toi pienen järven sisällä oleva pläntti. Ja me ollaan tuolla. Tässä nyt kamojen kanssa. Mä voisin ehdottaa, että kiertään tää pöheikkö.
Mitä? Jos tämä yhtäkkiä kääntyisi, niin mua ei oliskaan tuolla enää. Siis täällähän on legendan mukaan. Mikä tämä on? Mäyrä koiri. Me ollaan jossain tuossa pöheikössä. Ollaan me vasta puolessa välissä? Ei, me ollaan puolessa välissä vielä. Voi jumala. Halo? Se on varmaan katsottu tänne jätetty. Laittakaa te toi pressu pystyyn, niin mä hoidan tulta meille. Tervetuloa saarelle, hyvät partiolaiset. Seuraavaksi lähdetään tekemään tulta. Tadaa! Lunta tulvillaan, on raikassa lisää. Yeah. Wow. No niin, tässä paljon fiksumpi tyyli kuin meillä, jos ollaan rehellisiä. Ja vauhti! Siitä. Onkohan tää joku ennätys? Mä veikkaan, että tää on jopa epävirallinen Suomen ennätys. Kyllä. Otolla varmaan siellä hyvä sometauko tällä hetkellä. Onko siinä sitä partiolaishenkeä? Mä sanon, että ei ole. Missio jatkuu sit vaan tulta päälle ja safkaa tekemään. Tehdäänkö semmonen neljä ritilikkö vai millaisen? Tää jengi on mieltä. Nyt saadaan ensin syksyttymään. No niin. Manifestoidaan, että se syttyy. Silloin sitä teitte partiossa aina? Ei, silloin ei vielä tiedetty manifestoinnista. Meidän piti pärjätä ihan ilman. Mä olin meripartiossa. Oh. Siis sehän oli ihan parasta, että me oltiin purjehdusleirillä aina viikko kesällä. Ahvenanmaalla mentiin. Mä en olisi uskaltanut lähteä semmoinen. Kui? Mä en pidä tästä merestä. Vesi on mun elementti. Mä palan! En palakaan. Mitä se tekee? Hei! Oh no! My table! No niin, onneksi olkoon. Manifestointi toimi. Kiitos. Tiimi läpäisi. Niin? Tämä on hieno juttu. On hyvä nakki. Oi, miten hyvän näköinen kyrsä! Eikö maistu paljon paremmalta sattu, kun vähän näkee vaivaa se eteen? Kyllä. Joo, voltti ei ole mitään tähän verrattuna. Missä sinappi? Niin. Oi. Mun tekis mieleen nuorasta tätä sinappia. Niin munkin. No on se parempaa kuin mun muisti. Jep. Ai, syttö. Oleks sä ihan tyhmä? No niin, tästä on meidän lämpötä. Partiolainen ei vettä pelkää. Jani! Nyt loppuu. Mitä? Kai mun nyt täytyy saada tietää. Mun mutsi ja faija. Ei katunut ollenkaan mun perään. Jani sanoi, partiolainen ei vettä pelkää. Se näkyy Jani siitä, kun se vesi kuplii. Aha. Vai etteikö sä hellan kutosen? No niin. Ai vitsit, kun on makiaa. Nyt se onkin sit käyttökelvotonta toi vesi. Minkä sä antais tää saaren nimeksi? Toi tulee aika äkkiä. Niin. Varmaan. Kyllä se luova. Mun snapit ei lähee. Mä oon todistanut useasti silloin, kun oli vielä huono netti, joten oltiin peruskoulussa. Kun osoitti tälleen ylös, josta pikkurillin pystyy, niin tuli oi legit, se ei tullut tästä nettiin. For näin, real? Sanotli. Tää on mutsin pään kautta, se toimii niinku aina näin. Nytkö se tapahtuu? Älä jumaan kautta siinä. Mä en haluaisi, että näille mun samettihousuille menee mitään eritettä. Seuraava tehtävä, riukun rakentaminen. No, se varmaan toimii. Näin se kuvittaa. Tuo on vaan varpaista kiinni. No. Tulee. Mä voin sanoa, että kylmä tulee. No juu, tuolla meidän teltalla. Se pitää pystyttää. Tuohon mahtuu 4 vierekkäin, niin siihen vaan. Majan onnistuminen määritellään sillä, että porukka pystyy nukahtamaan. Ketä meidät herättää? Huomio! Hän tulee pohja. Täältä tulee nää. Vedetään naru tästä välistä tähän korkeuteen. Vedetään tästä narusta naru. Just. On se matala se maja. Sitten sulakka. Aika kriittisin vaihe. Nukkuminen. Mä haluun keskellä mennä kyllä. Pitäisikö mennä sitäkin pää edelle? Missä sä oot? Vähän sunemmalle. Me pystyttäisikin nukkua täällä. Helposti. Eiks te pelota, että joku vaan nappaa tuolta meidän jaloista repii meidät? Tiedätte, mitä bodomista tapahtuu. Älä nyt lähde! Hyvää yötä, Otto! Hyvää yötä, Jani! Hyvää yötä, Lotto! Hyvää yötä, Danskuli! Hyvää yötä, Dansku! Hyvää yötä, Otto! Mä mitä?
näin kävi. Ja minun kutukkani siellä teltassa. Vaikka me ei nyt ehkä ihan kunnialla selvitty sitä yötä siellä metsässä, niin pakko sanoa, että mulla oli oikeasti ihan sairaan hauskaa. Kyllä mä sanoin, että tuonne talvipäivä ulkona kavereitten kanssa niin jatkoon isosti. Iso kiitos pääkaupunkiseudun partiolaiset, kun haastatte meidät menemään mettään. Ja iso suositus partiolle ylipäätään. Suosittelen vaan liittymään partioon, jos sua kiinnostaa. Kaikki hauska ja kivat ihmiset. Batman. Ja se on Jani. Moi.